nämä haastattelut tavallaan. Tämä on vähän sellainen keskustelutilaisuus ja meillä on vieraana tänään Paula Liimatta, joka kertoo meille Nikola ja Helen Rörihin ja oikeastaan heidän poikiensa Svetoslav ja Jurin elämästä, joka on tämmöinen 4 hengen ryhmä. Oliko näin, että ne oli semmoinen, että ne on usein niin kuin 4 sielua tavallaan niin kuin eri elämissä toiminut aina yhdessä? Voi semmoinen käsitys, että tämä oli tämmöinen niin kuin tavallaan sieluryhmä, joka siirtyy sitten tekemään aina juttuja. Joo, varmaan ei ehkä kaikissa niin kuin elämissään, mutta varmaan Niin, mutta useinkin. usein. Mutta Joo. tämä porukka on siis aivan uskomaton ja ennen kaikkea tietysti Nikolai Röhrich on näistä kaikkein tunnetuin. Hän oli eniten esillä ja oli tämä taidemaala ja mäkin olen näitä kuvia näyttänyt paljon aikaisemmin ja noilla messuillakin niitä vedoksi tai siis tämmöisiä printtejä myynyt, koska ne ovat erittäin kauniita henkisiä, korkeavärähteisiä. Ja tänään tosiaan Paula kertoo meille nyt sitten, mä tässä aina välillä saatan selittää mukaan, koska olen ollut itse tässä Röhrich-toiminnassa aikanaan paljon mukana ja mulla on Paulakin kanssa käyty Moskovassa siellä Röhrich-museossa ja koitettiin Röhrich-taulutkin saada Suomeen tänne näyttelyyn, mutta se lopulta sitten kariutui se hanke, se oli jo sovittu ja hyvin pitkällä, mutta siihen tuli sitten esteitä, mitä ei voitu ylittää sitten me kuullaan niin kuin Röhrichin elämästä, elämäntyöstä, siis uskomaton matka, uskomaton kaikki, mitä hän on saavuttanut tai he ovat saavuttaneet. Ja ennen kaikkea siitä, että mitä sillä niin kuin on nyt opetettavaa meille tähän päivään ja mitä me voidaan niin kuin oppia tästä Röhrichin elämästä ja tavasta, koska se on mun mielestä hieno kuvaus myös tästä ihmisen henkisestä polusta ja miten kuljetaan niin kuin, ja saadaan paljon aikaiseksi ja miten vastukset kasvaa ja niitä vaan voitetaan ja mennään eteenpäin ja kaikki aina järjestyy lopulta. Et siitä me kuullaan varmaan kanssa nyt sitten. Mutta nyt suuremmitta puheitta, tervetuloa Paula ja mä annan puheenvuoron sinulle. Kiitoksia Tero ja hyvää iltaa ja hyvää kevättä minun puolestani kanssa kaikille. Öm, tuota, me on Teron kanssa tosiaan tunnettu aika pitkän aikaa ja oltu näissä Röhrich-jutuissa mukana enemmän tai vähemmän. Tuossa justiin koitin miettiä, että koska mä ensimmäisen kerran olen näihin asioihin törmännyt, niin siitä alkaa olla 30 vuotta aikaa. Et sitten alkuvaiheessa hyvin silleen harvakseltaan ja niin kuin pienissä määrin ja sitten myöhemmin yhä niin kuin tiiviimmin on näiden parissa ollut tekemisissä. Sen verran itsestäni ehkä, että mä oon kääntäjä, siis Venäjän kääntäjä ja se on tavallaan, tämä kieli on mut johdattanut näiden asioiden pariin. Ja silloin kun uravalintaa tein, niin ei ollut ajatustakaan, että tämmöisiin vielä päädyin tämän kielitaidon niin, johdosta, mutta niin se elämä kuljettaa. Ei koskaan tiedä, mistä itsensä löytää. Tota, nyt mulla on täällä esitys valmisteltuna. Mä kelaan tuosta alkuun ja sitten yritän löytää sen paikan, mistä mä pääsen jakamaan näytön. Aa, avaat sä mulle mahdollisuuden jakaa mun screeni, Tero? Joo, make host. Joo, mä lähetin täältä. Nyt No pitäisi niin, onnistua. joo. Otapas nyt desktop ykkönen varmaan. Jos mä laitan täältä nyt näkyviin tämän diaesityksen, niin miltä se teillä näkyy siellä? Miten? Kuuletko sä Tero mua? Näkyykö se ihan normaalisti? Siellä pitäisi olla nyt maailmanäidin kuva. Joo, ei vielä ei näy. Okei.
No sitten, vaihdan näyttöä. Sä Näkyy. laitat sieltä alhaalta, että share, ja sitten se pöydältä valitset sen. Joo, mä otan takaisin. Joo, näissä menee usein itselläkin aina vähän niin kuin ennen kuin sen saa sieltä, osaa valita sieltä pöydältään sen oikein, mikä on siellä auki. Olisiko No se nyt nyt? rupeaa muuttua. Hyvä, No, joo. Ja nyt vaihda se vielä siihen joo. kirjamuotoon, sit, Moodiin. Näin. joo, hienoa. Joo. Um, joo. Äh, tosiaan mä niin kuin kerron aluksi tässä ihan lyhyesti molempien tai näiden Röörihien elämästä. Sitten mä nostan sieltä esiin muutamia asioita heidän niin kuin näistä saavutuksistaan tai siitä, mitä he on tehnyt ihmiskunnan hyväksi. Ja sitten lopussa mulla on aika pitkä tarina siitä, että mikä tämä Suomen merkitys on heidän elämässään ollut, koska he asuu jonkin aikaa myöskin Suomessa. Ja nyt Pajehali sanoi Juri Gagarin, kun avaruuteen lensi. Tämä on tämmöinen bravuuriavaus aina. Nikolai Röörich, tosiaan hänen elinvuotensa, hän syntyi 1874 Pietarissa ja sitten kuoli Intiassa 1947, tämmöiset peililuvut tavallaan. Hän oli hyvin monipuolinen ihminen, niin kuin tuossa Terokin sanoi tuossa alussa. Taiteilijana hänet ehkä parhaiten tunnetaan, mutta sen lisäksi hän oli sitten rauhantekijä, kirjoittaja, ajattelija, arkeologia, tutkimusmatkailija, professori, akateemikko, isä, aviopuoliso ja tavattoman tuottelias kaikilla aloilla, mihin hän ryhtyi. Hän opiskeli samaan aikaan, tässä mä laitan tuolta vielä yhden jutun, että mä näen itse. Opiskeli samaan aikaan sekä taidemaalariksi että juristiksi, koska isä, tai lakimieheksi, isä oli notaari, eli lakimies, ja vaikka Nikolailla itsellään oli niin kuin haaveena taiteilijuus, niin isä sitten edellytti, että myöskin tätä lakia pitää lukea, koska taiteilija ei pysty elättämään itseään tai perhettään. Pitää hankkia sellainen kunnon ammatti. Tuottelijas hän teki yli 7000 maalausta elämänsä aikana. Kirjoitti lähes 30 kirjallista teosta, tai siis niitä on julkaistu lähes 30 teosta. Teki kaksi pitkää tutkimusmatkaa. Hän syntyi siis Pietarissa ja siellä hänestä niin kuin muovautui tämä taiteilija, mutta myöskin pedagogi, koska hän toimi keisarillisen taiteiden edistämisen säätiön piirustuskoulun koulussa ensin sihteerinä ja sitten myöhemmin johtajana ja myöskin opetti siellä. Ja niin kuin sanottu, asuvat pienen ajan Suomessa ja sitten Yhdysvalloissa ja sitten lopun elämäänsä Intiassa. Tässä on muutamia kuvia hänen elämänsä varrelta eri vuosilta. No sitten Helena Röörich, hänen puolisonsa, omaa sukua Shaposnikova. Hän oli hieman nuorempi kuin Nikolai. Hän kuoli sitten 1955 Intiassa. Voisi sanoa, että hän oli filosofi ennen kaikkea. Kirjoittaja, kasvattaja, kääntäjä, valokuvaaja, pianisti. Ja hänkin syntyi siis Pietarissa 12. helmikuuta 1879. Hän oli äitinsä puolelta aatelinen ja pienestä pitää hyvin lahjakas, hyvin tämmöinen niin kuin omapäinen tai niin kuin vahvatahtoinen. Hän tiesi, mitä haluaa elämässään. Hän kävi
sen ajan niin kuin älymystöpiirien tai parempien piirien lapselle sopivasti Smolnan tyttökoulua. Ja sitten opiskeli niin kuin yksityisopettajien johdolla myöskin pianon soittoa. Ja tosiaan hän oli hyvin vahvatahtoinen, itsenäinen, peloton ja tiesi jo hyvin nuoresta lähtien, että hän ei halua mitään tavanomaista elämää, vaan hän haluaa esimerkiksi puolisokseen taiteilijan. Nyt tässäkin on muutamia kuvia hänen elämänsä varrelta. Niin kuin näkyy, niin siellä on tämä lapsuus tämmöisessä vähän aika ylellisessä ympäristössä. Ja sitten, sitten hän täällä tässä alhaalla, tuossa Ratsun selässä, hän ei aikaisemmin koskaan ollut ratsastanut, kun hän sitten lähti sille tutkimusmatkalle ja hän siellä ratsaina kävellen ja kantotuolissa teki sen koko matkan. Sitten kiinnittäkää huomiota erityisesti tuohon oikeanpuolimaiseen kuvaan, koska siinä on tavallisessa valokuvassa hänen auransa saatu näkyviin. Toi on vuodelta 1924 ja hänen poikansa, tämä toinen näistä pojista on ottanut sen kuvan ja se on otettu ihan tavallisella kameralla päivävalossa. Ja siinä on tosiaan tullut kuvaan myöskin hänen auransa. He tutustuvat toisiinsa 1899, menivät naimisiin 1901 ja perheeseen syntyi 2 poikaa. Juri 1902 ja Svetoslav 1904. Nyt näistä Jurista tuli aikanaan sitten orientalisti, kielitieteilijä, itämaisten kielten ja kulttuurien asiantuntija. Näillä tutkimusmatkoilla hän esimerkiksi hoiti niin kuin turvallisuuspalvelut ja logistiikan, näin nykykielellä sanottuna. Eli hänellä oli niin kuin hyvät tämmöiset niin kuin organisointitaidot. Svetoslavista tuli taiteilija. Molemmat oli niin kuin kiinnostuneita hyvin niin kuin laaja-alaisesti eri aiheista, eri asioista. Muun muassa Svetoslav luonnontieteistä, kasvi- ja eläintieteestä. Ja Juri oli sitten taas tämmöinen niin kuin strategi. Hänellä oli suuri kokoelma tämmöisiä Tinan sotamiehiä, joille hän ei pelkästään leikkinyt, vaan hän ikään kuin tutki niiden Tina-sotilaiden avulla tämmöisiä merkittäviä kuuluisia taisteluita ja niiden strategiaa ja ryhmittelyä ja tämmöistä. Nikola ja Helena oli toisilleen tietysti aviopari, mutta sitten vielä enemmän kumppanit ja työtoverit. Heillä, niin kuin sanottu, niin oli yhteinen tehtävä maan päällä, kumpikin omine lahjoinen ja kykyinen toisen oman niin kuin panoksensa siihen yhteiseen tekemiseen. Nikolai kirjoittaa hyvin lämpimästi Helenasta sit vanhoilla päivillään, että, että yhdessä me kuljimme elämämme taipaleen ja kaikilla teillä Lada, eli Helena, johti ja innoitti ja tuki minua. Ja sen takia esimerkiksi kaikilla minun tauluillani täytyisi olla 2 nimeä, maskuliini ja feminiini tai miehen ja naisen nimi. Siis Helena oli tässä niin kuin perheessä tavallaan se, joka johtaa. Ja Nikolai on omistanut aika monen maalauksensa nimenomaan Helenalle. Ei niin, että ne olisivat suoraan muotokuvia, vaan ne kuvaa nimenomaan Helenan niin kuin semmoista johtavaa, ohjaavaa roolia tässä perheessä ja heidän niin kuin elämässään. Tämä Lada-nimitys ei pidä mennä sinne automaailmaan, vaan se on hyvin tämmöinen vanha
venäjänkielinen sana, joka tarkoittaa rakastettua, tai sitten toisaalta kevään ja rakkauden jumalatarta slaavilaisessa mytologiassa. Nikolai nimitti Helenaa myöskin Droginjaksi, Droginja, ja siinä helposti kuulee kaksi venäjänkielistä sanaa, drug, ystävä, ja baginja, jumalatar. No heidän molempien maallinen vaellus päättyi Intiassa. Tuossa vasemmalla puolella on kuva Nikolain kremaatiopaikasta, hänen ruumiinsa kremaatiopaikasta siellä Intiassa, Länsi-Intiassa, Naggarissa. Siihen on tuotu tuommoinen luonnonkivipaasi, johon on sitten kirjoitettu hindiksi, että tässä annettiin tulenhaltuun Maharishi Nikolai Röörihin maalliset jäännökset. Ja oikealla puolella on sitten vastaava kuva Helenan kremaatiopaikasta Kalimpongissa siellä Itä-Himalajalla. Ja sitten alakuvassa on kuva stupasta, joka on sitten myöhemmin rakennettu tähän kremaatiopaikalle. Nikolai siis kuoli 1947 ja Helena sitten 1955. No tässä sitten muutamina kuvina nostan esiin semmoisia merkittäviä tekoja, joita jotka kuuluvat Röörihin tämmöiseen niin kuin maalliseen tehtävään, maanpäälliseen tehtävään, ja joilla on ollut merkitystä ja on merkitystä tulevaisuudessa vielä ihmiskunnan evoluution, tämmöisen henkisen kehityksen kannalta. Ensimmäinen näistä on Keski-Aasian tutkimusmatka, joka kesti kaiken kaikkiaan 4 vuotta, 4-5 vuotta, vähän riippuen siitä, että mistä lasketaan sen alkaminen. Ja tuossa oikealla puolella on kuva siitä reitistä. Siinä tunnistatte ehkä tuon Intian niemimaan, joka on tuossa, mä en tiedä näkyykö tämä osoitin täällä. Täällä on niin kuin Pohjois-Intia. Tässä on Himalajan vuoristo. Ja sitten tuonne ylös vasemmalle sinne jää Altai ja Tiibet ja niin poispäin. Tämä oli siis matkana täysiverinen tämmöinen tutkimusmatka. Sen aikana tehtiin hyvin laajaa ja monipuolista tutkimustyötä, tieteellistä tutkimusta, kansatieteellistä, luonnontieteellistä, maantieteellistä, kulttuurien tutkimusta, mutta sitten sillä on merkitystä jälkipolville siinä mielessä, että se on kiertänyt tämmöisen alueen, johon sanotaan, että sitten tulevina aikoina syntyy uusi tämmöinen kukoistava kulttuuri. Tämä koko reitin pituus oli 25 000 kilometriä ja siihen siis se niin kuin kulki Intian, Sikkimin, Kashmirin ja sitten Kiinan, Altain, Mongolian ja Tiibetin kautta. Ja toi tavallaan yksinäinen reitti tuonne vasemmalle ylös, niin se on matka Moskovaan. He kävivät tämän matkan aikana myöskin Moskovassa. Ja tuossa alussa, kun puhuttiin, niin tosiaan Nikolai maalasi koko tämän reitin ajan noin 500 maalausta. Hän teki tällä matkalla. Ja Helena tosiaan kirjoitti sitten koko ajan muistiin niitä opettajan saneluita tai opettajan kanssa käytyjä keskusteluja. Eli tämä Keski-Aasian tutkimusmatka on yksi niistä suurista saavutuksista heidän niin kuin elämässään. Tuossa on muutamia kuvia sieltä reitin varrelta. Se
ei varmastikaan ole ollut helppo matka fyysisesti eikä henkisesti, mutta ja siinä oli niin kuin hyvin dramaattisiakin käänteitä. Heidät pysäytettiin tai estettiin heidän matkan eteneminen tuolla Tibetissä korkealla vuoristossa, kun heillä oli ainoastaan kesävarusteet käytössään. Ja siellä hyvin paljon niin kuin tästä karavaanista, näistä karavaanin eläimistä esimerkiksi kuoli. Ja sitten muutamia näistä niin kuin, tämän matkan rekikunnan osanottajistakin menehtyi siellä. No sitten toinen tämmöinen niin kuin merkittävä teko oli Himalajan tutkimusinstituutti Urusvati, jonka he perusti sitten sen jälkeen, kun he palasivat sieltä tutkimusmatkalta ja asettuvat asumaan tuonne Länsi-Himalajalle Naggariin Kulunlaaksoon. Ja tämän instituutin tarkoituksena oli tutkia kaikkea sitä materiaalia, kaikkea niin sitä esineistöä, mitä sieltä matkalta oli kerätty, niin kuin järjestää se, mahdollistaa sen säilyvyys ja säilytys, ja sitten tietysti tutkia, että mitä kaikkea se tarkoittaa. Ja minkä takia tämä tutkimusinstituutti on merkittävä, johtuu, tai niin kuin selittyy sillä, että siitä oli tarkoitus tulla tämmöinen niin kuin uuden tieteen kehto, uuden tieteen tekemisen tavan syntypaikka. Ja se uusi tiede tarkoittaa semmoista niin kuin monialaista tutkimusta ensinnäkin. Ja sitten tärkeänä niin kuin piirteinä siinä oli tämmöinen uusi tietoteoria tai uudenlainen tiedon hankkimistapa, joka tarkoittaa sitä, että niin kuin luotettavaa tietoa tutkija pystyy saamaan paitsi tämmöisen niin kuin empiirisen koetoiminnan kautta myöskin oman sisäisen niin kuin intuitionsa kautta. Ja se sisäisen tiedon pätevyys on aivan yhtä suuri kuin empiirisen tutkimuksenkin avulla saadun tiedon pätevyys. Ja tämä oli siis niin kuin ihan merkittävä tutkimusinstituutti siinä mielessä, että se teki laajaa kansainvälistäkin yhteistyötä. Muun muassa Albert Einstein oli yksi näistä niin kuin, yhteistyökumppaneista tai kirjeenvaihtajista tämän instituutin kanssa. Sitten semmoinen kuin Sven Hedin, ehkä tunnistatte sen nimen. Hän oli ruotsalainen tutkimusmatkailija ja osittain samoja seutuja tutki kuin Röhrich aikanaan. Nuo rakennukset on edelleenkin olemassa, jotka tuossa kuvassa on. Tuossa vasemmalla alhaalla on tämmöinen huvila tai talo, jossa Röhrichit itse asuivat. Siellä on nykyisin pieni museo, jossa on näitä Röhrichin originaalitöitä esillä. Ja sitten tuo keskellä oleva tuommoinen rakennus, jossa on nuo punaiset puuosat, niin se on se varsinainen tutkimusinstituutin rakennus. Nykyisin tässä paikassa niin toimii tämmöinen Röhrichien muistosäätiön kulttuurikeskus. Siellä on aika paljon erilaista toimintaa, muun muassa niin kuin paikallisille nuorille ja lapsille paljon tämmöistä niin kuin taideopetusta ja niin kuin sen paikallisen kulttuurin niin kuin ylläpitämiseksi. No sitten kolmas asia näistä suurteoista on Röhrich-pakti, eli sopimus taiteellisten ja tieteellisten laitosten ja historiallisten muistomerkkien suojelemisesta. Ja se oli sellainen sopimus, jonka Röhrich pani alulle ja niin kuin hänen vaikutuksestaan se sitten lopulta allekirjoitettiin 1935. Eli tänä vuonna on 90 vuotta kulunut siitä, kun se allekirjoitettiin. Tuossa on kuva siitä allekirjoitustilaisuudesta ja sitaatti Rooseveltin puheesta, jonka hän piti tässä allekirjoitustilaisuudessa. Hän sanoi, että tähän sopimukseen sisältyy paljon syvempi henkinen merkitys kuin mitä sen tekstissä sanotaan. Ja nyt sen sopimuksen tarkoituksena on tosiaan suojella kulttuuria, kulttuurin muistomerkkejä,
mutta ei pelkästään niin kuin, tämmöisiä tavallaan niin kuin taidetta tai taidemuseoita, vaan ylipäänsä kaikkea, mikä liittyy kulttuuriin tai kuuluu kulttuuriin, museoita, konserttisaleja, kirjastoja, kouluja. Ja se oli sillä tavalla mm, ura-uurtava sopimus, että aikaisemmin, mitä on ollut sopimuksia tältä alalta, niin siellä ei ole otettu henkilökuntaa huomioon tai niitä ihmisiä, jotka työskentelee näissä laitoksissa. Tässä Rörispakissa otetaan se myöskin huomioon. Ja minkä takia kulttuurin suojeleminen Röörihistä oli niin tärkeää, niin hän ajatteli näin, että kulttuuri on kaiken ihmisen toiminnan perusta. Niin kuin sen lisäksi, että se kulttuuri on tuotosta ihmisen niin kuin hengen toiminnasta, niin se on myöskin tavallaan perusta kaikelle, mitä ihminen saa aikaan. Ja tässä on muutamia sitaatteja häneltä, missä on kulttuuri, siellä on rauha. Siellä on myös sankarillisuus ja oikea ratkaisu vaikeimpiinkin sosiaalisiin ongelmiin. Eli nimenomaan tämä rauhan ajatus kulttuurin kautta oli Röörihin tämmöinen niin kuin johtoajatus, että mikä on niin kuin osoittautunut hyvin todenperäiseksi tai sillä tavalla paikkansa pitäväksi, että ainoastaan kulttuurin perustalle pystytään rakentamaan kestävä rauha. Ja tuossa toinen sitaatti, olemme väsyneet hävitykseen ja keskinäisen yhteisymmärryksen puutteeseen. Vain kulttuuri, vain kauneuden ja tiedon kaiken kattava idea voi palauttaa meille ihmisten yhteisen kielen. Aseet on riisuttava hengessä ja sydämessä. Ja ihmissydämen pitää suostua laskemaan aseita ja tekemään yhteistyötä. Ja palaan sen verran taaksepäin, että tähän paktiin liittyy rauhanlippu, jossa on tässä Madonna Oriflamman käsissä oleva merkki, rauhanlipun merkki. Ja Rörs itse kirjoittaa, että sillä on hyvin monia merkityksiä, tai se voidaan tulkita hyvin monella tavalla. Siinä voi olla menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus, ikuisuuden kehässä tai tiede, taide ja uskonto tai filosofia kulttuurin kehässä. Ja tällä merkillä oli tarkoitus suojella siis kaikkia näitä, merkitä kaikki nämä suojelun piiriin kuuluvat kohteet. No sitten neljäs ja kaikkein tärkein varmasti on tämä elävä etiikka, eli Agni Jooga. Se ensinnäkin ilmenee tai ilmeni kahdella tavalla. Näinä 14 kirjana, jotka Helena Röörich kokosi omista muistiinpanoistaan, jotka hän teki niistä keskusteluista, joita hän kävi opettajan kanssa. Ja sitten Nikolai Röörichin maalauksina. Ne on niin kuin kaksi ilmenemismuotoa ja ne kuuluu hyvin kiinteästi yhteen. Ne puhuu samoista asioista eri tavoin. Ja nyt näitä kirjoja ensinnäkin on 14. Ne on julkaistu ensin venäjäksi, tai ne on kirjoitettu venäjäksi ja ne on julkaistu venäjäksi. Ja nykyään niistä on olemassa käännöksiä hyvin monille kielille. Tuossa oikeassa alakulmassa on osa noista englanninkielisistä käännöksistä. Ja ne on sillä tavalla niin kuin sellaisille ihmisille, jotka ei venäjää osaa, niin tärkeä lähde. Ja varsinkin ne niin kuin varhaisimmat versiot näistä käännöksistä siinä mielessä, että Helena Röörich itse osallistui siihen käännösprosessiin. Tavallaan niin kuin valvoi sitä prosessia, ohjasi näitä kääntäjiä ja myöskin auttoi selittämällä sitten semmoisia vaikeita kohtia tai ylipäänsä niin kuin auttoi ymmärtämään paremmin. Joo. Tästä elävästä etiikasta mä ajattelin, että mä puhun tuossa lopussa vähän enemmän, koska se ei tästä pelkästään aukea. Tässä vaiheessa voisi sanoa, että tämä elävä etiikka on tavallaan niin kuin se on toisaalta Röörichien toiminnan tulosta, mutta sitten samalla se on myöskin hyvin vahvasti
perusta kaikelle heidän toiminnalleen. Näin. No mulla oli valmistettuna tähän kohtaan vähän tarkemmin kuvausta siitä heidän Suomen ajastaan, koska se musta niin kuin meille suomalaisille on sillä tavalla tärkeää, että kuitenkin heillä oli hyvin vahva yhteys tähän meidän maahamme, olkoonkin, että he asuu semmoisella alueella, joka nykyisin enää ei kuulu Suomeen, mutta kuitenkin. Öm, ja se voi toimia meille jollakin tavalla semmoisena niin kuin ankkurina tai magneettina, niin kuin he usein puhuu omalle kehityksellemme, kun ajattelee, että kuitenkin he on täällä niin kuin olleet, asuneet, matkustaneet samoilla seuduilla, joihin mekin sitten voidaan niin kuin matkustaa ja tavallaan niin kuin yrittää aistia sitä heidän energiaansa. Ensimmäisen kerran Röhrhit kävi Suomessa 1907. Se oli semmoinen kiertomatka, jonka aikana hän kävi muun muassa Imatralla, Punkaharjulla, Lohjalla, Turussa ja Helsingissä. Ja sen matkan aikana Röhrich tietysti maalasi tämmöisiä etyydejä tai niin kuin luonnoksia näistä Suomen maisemista. Tämä on Punkaharjulta. No, tämän varmasti tunnistatte Savonlinnassa, Olavinlinna. Tuolla alussa kerroin, että Helena Röhrich oli muun muassa valokuvaaja. Ja he työskentelivät, siis Nikola ja Helena, sillä tavalla yhdessä, että Helena Röhrich hyvin usein valokuvasi näitä kohteita. Esimerkiksi tuolla Venäjällä, kun he teki tämmöisiä kiertomatkoja, niin Helena kuvasi niitä kohteita ja sitten Nikolai teki niistä maalauksia, luonnoksia tai tämmöisiä harjoitelmia tai sitten valmiita maalauksia. Ja tässä on nyt Helenan ottamia valokuvia Lohjalta, Lohjan kirkosta. Ja ne on ihan tunnistettavia. Siis on suuri onni, että ne seinämaalaukset esimerkiksi tuolla on säilyneet. Tai että ne on tavallaan niin kuin restauroinnissa otettu esiin. Täältä Lohjalta Röhrchit lähettää Gallen Kallelalle postikortin, jossa he kirjoittaa, että ihailemme kaunista kirkkoa ja viehättävää sukulaistyttöänne. Ja nyt on käynyt ilmi yhden venäläisen Röhrich-tutkijan työn ansiosta, että tämä sukulaistyttö ilmeisesti oli tämän Meri Gallen Kallelan nuorempi sisar Anna Slöör. Ja tämän matkan jälkeen nikolaiset kirjoittivat pitkän artikkelin näistä suomalaisista vanhoista kivikirkoista, hyvin semmoisen niin kuin tarkkanäköisen artikkelin. No sitten toisen kerran Röhrich tuli vähän pitemmäksi aikaa Suomeen 1900, ensin lyhyeksi ajaksi 1916, joulun ja uuden vuoden pyhiksi, ja sitten muistaakseni toukokuussa 1917 he tulivat sitten vähän pitemmäksi aikaa. Tuossa on Nikolain oma kuvaus, sitten myöhemmin kirjoitettu kuvaus siitä Suomen ajasta. Suomalaiset olivat meitä kohtaan hyvin ystävällisiä. He tunsivat ja rakastivat taidetta, niin ystävyyteni Gallen Kallellaan oli myös tiedossa. Ja tuossa on sitten mainittu nämä paikat, joissa hän asui, eli 1917 kesä Yhinlahdessa, Sortavalan siinä niin kuin äärellä. Yhinlahti oli Sortavalan tuon opettajaseminaarin Oskar Relanderin maatila. Sitten talven 17-18 Sortavallassa, Genetsin talossa, kesä 1918 Tulolansaaressa, Laatokan siellä niin kuin yhdessä näistä suurista saarista. Ja sitten Viipurissa talven. Ja sitten sen jälkeen 1919 he Suomesta lähtivät jo sitten eteenpäin.
Täällä Suomessa maalattuja töitä on noin parisataa. Suurin osa niistä käsittääkseni on Yhdysvalloissa, siellä New Yorkin Nikolai Röhrich-museossa. Varmasti siellä on myöskin yksityiskokoelmissa ja muissa kokoelmissa. Muutamia maalauksia on Suomessa. Esimerkiksi tuolla Ateneumissa on yksi niistä. Ja se oli esillä, joo, se oli esillä, mä en tiedä näkyykö tämä sinne, jos mä näytän kameralle. Tuolla Kallen Kallelan museossa oli joitakin vuosia sitten tämmöinen yhteisnäyttely, jossa oli näitä Röhrichin töitä. Taiteen pyhiinvaeltajat nimeltään sen näyttely. Tässä on sen katalogi. Ja näitä töitä on noin 200. Sillä on muutama tämmöinen niin kuin tavallaan sarja, joille Röhrich itse on antanut nimet. Yksi niistä on Heroika. Ja sitten on semmoinen sarja kuin Equus Eternus, eli ikuiset ratsastajat. Ja sitten tämmöisiä tavallaan niin kuin sarjoihin kuulumattomia töitä paljon. Meihin otti tässä pari vuotta sitten yhteyttä yksi mies tuolta Somerolta. Hän kertoi, että hän on ollut tästä Röhristä kiinnostunut sen vuoksi, että hänen niin kuin sukunsa on sieltä Sortavalan sieltä saarilta kotoisin. Ja hän oli törmännyt siihen, että siellä on asunut tämmöinen merkittävä taiteilija ja oli tavattoman niin kuin pahoillaan siitä, että sielläkään ei tunneta Röhriä juurikaan, tai niin kuin ei tiedetä sitä, että siellä on tämmöinen ihminen asunut. Ja hänen kanssaan oli mielenkiintoista keskustella, koska hän niin kuin pystyi näistä maalauksista aina, monistakin maalauksista niin kuin katsomaan, että okei, tuo on tehty sieltä ja sieltä, siitä ja siitä paikasta. Että se oli hyvin antoisaa. Ja tosiaan näissä niin kuin voi tosiaan niin kuin tunnistaa näitä ihan maisemia. Niin kuin ylipäänsäkin Röhrichin töistä, sitten varsinkin sieltä niin kuin niissä Himalajakuvissa, niin tämmöiset jäätikkötutkijat esimerkiksi on niin kuin sanoneet, että joo, että ne pitää ihan paikkansa täysin sen kanssa, mitä ne oikeasti on. He tietysti niin kuin kun asuivat kuitenkin useamman vuoden siellä Karjalassa, niin he tutkivat sitä ympäristöä, veneilivät siellä Laatokalla, kävivät näillä saarilla. Ja sitten ilmeisesti tämä Valamossa käynti on ollut merkittävä heille niin kuin henkisesti jokaiselle perheenjäsenelle. Ja tässä näkyy sitten jo semmoista niin kuin myöhempää Röhrichiä, että siellä esimerkiksi noissa kallioissa pystyy havaitsemaan erilaisia hahmoja, kasvoja ja ihmishahmoja tai muita tällaisia. No sitten välillä Röhrich saattoi tehdä niin kuin tämmöisiä luonnoksia. Tämä on mielenkiintoinen kuvapari siinä mielessä. Tuossa oikealla puolella on semmoinen maalaus, jonka nimi on Valkoinen rouva, White Lady. Ja se liittyy tämmöiseen virolaiseen haapsalulaiseen legendaan, jossa kerrotaan tämmöisestä valkoisesta naisesta, joka vaeltaa vielä pitkään kuolemansa jälkeen siellä linnan käytävillä ja näkyy siellä ikkunoissa välillä. Mutta sitten kun katsoo vasemmalla puolella olevaa luonnosta, niin siellä ehkä havaitsette tämän Obuslot-merkinnän. Eli Röhrich on tehnyt luonnoksen Turun linnassa käydessään, ja sitten tavallaan se Turun linna on siirtynytkin tähän haapsalulaiseen legendaan, sen kuvitukseen. Tuossa muutamia kuvia tuolta netistä, lehtileike ja sitten Salon Strindbergistä, Salon Strindbergissä olleesta näyttelystä vuodelta 1919. No, tässä muutamia kirjeitä Röhrichin, jotka kertoo Röhrichin ystävyydestä Gallen Kallelan kanssa.
Ja, ja Gallen Kallellahan auttoi monella tavalla Rööriheitä silloin, kun he täällä Suomessa asuivat. Pitää muistaa, että Suomi oli itsenäistynyt 1917, rajat suljettiin ja sitten jossakin vaiheessa niin kuin venäläisiä alettiin täältä karkottaa pois maasta. Ja Rööri pyytää muun muassa Gallen Kallelan apua siihen, että he saisivat jäädä asumaan maahan. Kirjeessä, että Gallen Kallela suosittelisi häntä tuonne Viipurin maaherralle. Ja tässä on originaali, tai siis kuva originaalikirjeestä, jonka Gallen Kallela on sitten lähettänyt Viipuriin. Olisi suureksi häpeäksi maallemme, jos ulkomaalainen taiteilija herra Röörihin arvosta ja maineesta täältä ilman syytä karkoitettaisiin. Ja saa allekirjoittanut siksi pyytää, että viranomaisten puolelta päinvastoin annettaisiin herra Röörihille kaikki se tuki, mitä hän maassamme vieraillen tarvitsee. Ja tuota, sitä oli sitten apua, koska he saivat jäädä maahan. No, tuossa on sitten tuolta netistä löytynyt tämmöinen todistus, Viipurin poliisilaitoksen antama todistus, että hän ei ole estettä heidän matkusta. Tämä on sitten jo vuodelta 19, kun ne oli lähdössä Suomesta jatkamaan matkaansa. Tämä Suomen aika oli Rööriheille sillä tavalla merkittävää, että Röörihän oli jo tavallaan niin kuin muovautunut suureksi taiteilijaksi siellä Pietarissa. Hänellä oli yhteiskunnallinen asema, hänellä oli tärkeitä tehtäviä siellä, mutta jo siellä Pietarissa ollessa niin heissä oli herännyt tämmöinen ajatus sinne Intiaan pääsemisestä. Se niin kuin itämainen kulttuuri, itämainen filosofia oli alkanut heitä kiinnostaa ja tavallaan he tunsi jotenkin sisimmässään semmoisen niin kuin kutsun siihen suuntaan, että halusivat lähteä käymään Intiassa. Ja nyt kun he sitten sieltä pääkaupungin Pietarin niin kuin vilkkaasta elämästä vähän pakosti joutuvat siirtymään Karjalaan, Suomeen, Sortavalaan, joka oli hyvin pieni paikka, olkoonkin, että Suomen mitassa varmaan niin kuin tämmöinen ihan vilkas kulttuurikaupunki, niin heille se oli periferiaa tai tämmöistä niin kuin provinssia ja hyvin niin kuin, tapahtumaköyhää. Mutta sitten kuitenkin tavallaan niin kuin se semmoinen yksinäisyys, eristyneisyys ja sitten tämä luonnonläheisyys auttoi heitä jollakin tavalla keskittymään siihen omaan sisäiseen kaipuuseensa ja sisäiseen niin kuin semmoiseen haluun päästä jotenkin suurempaan yhteyteen niin kuin sen itämaisen vaikutuksen kanssa. Ja täytyy sanoa, että Helena oli niin kuin pienestä pitäen, lapsesta lähtien ollut tämmöinen unennäkijä ja näkyjen näkijä. Ja niissä näyissä ja unissa toistui hyvin usein tämmöinen niin kuin, ensin kultainen lapsi, tämmöinen niin kuin valoa hohtava lapsi, ja sitten myöhemmin semmoinen niin kuin hyvin korkea ja kunnioitusta herättävä valkoisiin vaatteisiin puettu hahmo. Ja jos siellä Pietarin kaudella se oli tavallaan ollut sellaista nimenomaan tämmöistä niin kuin vähän silloin tällöin toistuvaa ja vähän niin kuin tiedostamatonta se yhteys opettajaan, koska siinähän niin kuin selvästi näkyy se yhteys opettajaan näissä unissa ja näyissä. Niin täällä Suomen kaudella niin kuin se semmoinen yhteys muuttui tietoisemmaksi, syvemmäksi ja niin kuin jatkuvammaksi. Ja se tavallaan yhteyden syventyminen ja sitten toisaalta taas niin kuin semmoinen niin kuin semmoinen odotus, että mitä seuraavaksi
mihin seuraavaksi täältä suuntaudumme, mitä ryhdymme seuraavaksi tekemään, niin näkyy näissä myöskin Nikolain maalauksissa. Tuossa musta ei, tässä konkreettisessa kuvassa ei varmasti nuo värit ole ihan oikeat. Osa näistä on varmaan kopioita julkaisuista, joissa se väri on saattanut vääristyä. Mutta kuitenkin tavallaan niin kuin se odottava energia, jotenkin semmoinen niin kuin pysähtyneisyys, hiljaisuus ja sitten tavallaan semmoinen vähän epätietoisuuskin, että mitä seuraavaksi tapahtuu, niin näkyy näissä. Ja sitten kuitenkin niin kuin sisäinen käsky on olemassa jollakin tavalla se, että täältä eteenpäin, täältä sinne niin kuin laajempaan elämään, täältä johonkin suurempaan. Ja tämä on minusta hyvin vaikuttava työnä väriensä ja tavallaan niin tämän kompositionsa ja aiheensa puolesta, kun sen nimenä on kätketty aarre. Tavallaan he etsii itsestään, sisimmästään sitä aarretta, joka sinne on kätketty, jotta sen saisi käyttöön. Ja niin kuin käyttöön ja sitten rikastettavaksi edelleenkin, kerrytettäväksi edelleen. No sitten vielä myöhemmin niin Nikolai muistelee näitä Suomen aikoja hyvin suurella lämmöllä ja arvostavat Suomea niin kuin suomalaisia arvostavasti. Että, että Suomen kulttuuri, sillä on niin kuin hyvin pitkät juuret, syvällä olevat juuret. Ja kulttuuri on läheinen ja se on helppo lausua Suomen maaperällä. Ja tietysti Kalevala seisoo ensirivissä ihmiskunnan ikiaikaisten luomusten joukossa. Ja tässä lainauksessa tulee esiin kauneus, joka Röhrille oli hyvin tärkeää. Kauneus ja tieto on hänen mukaansa niin kuin sellaisia asioita, joiden varassa ihmisen oikeastaan koko elämä lepää. No sitten hyvin tyypillistä Röhrille oli se, että hän teki samoista aiheista tavallaan samansisäistöisiä maalauksia niin kuin uudestaan. Ja tässä nyt on hänen kuolinvuodeltaan toisinto tuosta kätketystä aarteesta. Ja tässä huomaatte sen eron tuohon ensimmäiseen versioon. Mitenkä asiat ovat kypsyneet, selkiytyneet, henkistyneet. Joo, tämä oli tämä ensimmäinen osuus, josta mä halusin puhua. Tämä nyt jäi vähän tämmöiseksi ehkä tilkkutäkkimaiseksi ja ehkä vähän hajanaiseksikin, mutta toivottavasti saitte siitä edes jonkinlaisen kuvan siitä, että mitenkä laajaa ja merkittävää Röhrien toiminta oli. Ja tietysti ihmisen elämässä aina niin kuin on olemassa tämä ulkoinen puoli, ulkoiset saavutukset ja sitten se, että mikä siellä sisäisyydessä ikään kuin on pontimena kaikille sille ja mikä on niin kuin se sisäinen elämä, joka itse asiassa on sitä ihmisen varsinaista elämää. Tätä ulkoinen on vain tavallaan seurausta siitä sisäisyydestä. Olisiko teillä tässä vaiheessa jotakin kysymyksiä tai kommentteja tai haluaisitteko tarkentaa jotakin asioita? Mä voisin sen verran sanoa tuohon jännä juttu, kun sä näytit tuota Röhrich-paktia ja kun se tehtiin, niin siinä oli tarkoitus sivua, että se olisi myös Eurooppaan tullut ja se olisi niin kuin ehtinyt ennen toista maailmansotaa, että tämä olisi suojautunut nämä kulttuurikohteet täällä, mutta siinä tapahtui joku tämmöinen väärinkäsitys vai mikä ne selitti se, että sitten nämä Euroopan johtajat ei ollut niin kuin kutsuttu siihen kokouksesta. Lopulta se allekirjoitettiin vaan niiden Amerikan valtioiden, mitä niitä oli 32 vai mitä se oli, että se oli tavallaan
aika suuri vahinko, että se ei ehtinyt tähän, että Eurooppa ei päässyt mukaan siihen sopimukseen. Joo, toi oli tosi hyvä tarkennus. Niitä oli 21 valtiota, jotka silloin vuonna 1935 sen allekirjoitti. Yhdysvallat ja sitten 20 Keski- ja Väli-Amerikan maata, jotka oli siinä niin kuin ensimmäisenä allekirjoittajina. Ja täällä Euroopassa oli, niin kuin Keski-Euroopassa, Ranskassa, Belgiassa ja sitten varsinkin Baltiassa oli hyvin voimakas liike niin kuin tämän paktin puolesta. Ja monet, monet Baltian maistakin niin oli niin kuin ilmoittanut, että he ovat valmiita allekirjoittamaan sen ja tekee sen ja ratifioi sen. Sitten mä en tiedä, mikä kämmi siinä kävi sitten, kun sitä allekirjoitustilaisuutta valmisteltiin, tai niin kuin sitten siellä oli konferenssi ensin ja sitten se allekirjoitus. Että minkä takia niitä ei sitten kutsuttu. Siinä oli joku tämmöinen todellinen niin kuin sekaannus. Ja sen Joo, takia se aika iso ei, sekaannus. Niin, niin, ja hyvin niin aika kuin merkittävä. kohtalokaskin. Niin, Että voi vaan ajatella, että mitenkä, mitenkä, laajalti, mitenkä laajalti olisi voitu välttää se kaikki tuho, mitä se sota sitten sai aikaan. Ja mahdollisesti ehkä olisi voitu välttää koko sota. Hirveän hyvä esimerkki siitä on tuolla Belgiassa semmoinen kaupunki kuin Brugge. Se on, se on, se on vanha hansakaupunki ja siellä on niin kuin semmoista aivan upeata rakennuskantaa siis valtavan paljon. Ja nyt siellä Bryggessä pidettiin kaksi ensimmäistä kansainvälistä konferenssia tämän paktin niin kuin solmimisen edistämiseksi. Ja siis se on aivan ihmeellisellä tavalla säilynyt niistä toisen maailmansodan tuhoista. Se on niin kuin lähes niin kuin varmaan ilman tuhoja säilynyt kokonaan. Jotenkin niin kuin mä ajattelen, että varmasti sillä paktin liikkeellä on ollut suuri merkitys, koska sitä on niin kuin edistetty siellä niin voimakkaasti. Että se on niin kuin suojellut sitä kaupunkia. se koko toi niin kuin perusajatus, että mitä niin kuin Nikolai ymmärsi tässä, että mikä on näiden taideaarteiden merkitys ja Mm, kauneuden merkitys ja mm, miten se liittyy tähän sivilisaation niin kuin tukijalkana olemiseen, että jos se alkaa niin kuin murenee, niin sitten se sivilisaatio alkaa romahtaa. Eli mitä sä voit sanoa niistä, ja tästä sehän niin kuin värähtelystä hän puhuu suoraan sanoen niin kuin siitä, että miten noin tämmöinen mestariteokset, nehän on kaikki niin kuin mm. tavallaan kanavoitu korkean värähteen niin kuin tuloksia, materialisointeja, jotka sitten säteilee ympäristönsä ja nostaa sitä koko ympäristön. Hän halusi niitä tauluja vankiloihin ja tämmöisiin rautatieasemia, ties joka paikkaan niin kuin tavallaan nostamaan sitä Joo, niin kuin tietoisuutta. joo, ja sairaaloihin ja Joo, ylipäänsä. Että taide kuuluu kansalle, on niin kuin se ajatus. Mutta siis tuohon oikeastaan aika vähän lisättävää, että niin kuin kaikki se, mitä ihmisen henki on luonut, niin siihen on sitoutunut se hengen energia. Ja sitten kun me olemme kosketuksissa niiden teosten kanssa, olipa ne sitten niin kuin arkkitehtuuria tai kuvataidetta tai mitä muuta taiteen muotoa tahansa, niin me ollaan kosketuksessa myöskin sen energian kanssa. Ja se niin kuin antaa ravintoa meille ja pitää meidän niin kuin tämmöistä ihmisyyttä yllä ja inhimillisyyttä yllä. Ja nyt jos ne tuhotaan, niin se energia tavallaan niin kuin säilyy kyllä, mutta se ei ole enää niin sen kanssa ei pääse enää niin helposti kosketuksiin. Ja sen takia niiden niin kuin kulttuurin säilyttäminen, taiteen säilyttäminen ja suojeleminen on niin tärkeää. Ja sitten tuosta kauneudesta, niin se on ajatuksena siellä Röörihin töissä, mutta sitten toi Ludmila Shaposnikova, joka oli tämän Moskovan Röörich-museon yksi perustajista ja sen pitkäaikainen johtaja, hän on kirjoittanut hyvin paljon näistä Rööriheistä ja tavallaan niin kuin, esittää sitä niin kuin sen elävän etiikan sitä filosofiaa semmoisessa muodossa, joka on helpompi ymmärtää kuin sit suoraan noista kirjoista esimerkiksi, niin hän puhuu siitä kauneudesta sillä tavalla niin kuin hirveän niin kuin osuvasti, että, että maailmankaikkeudessa kaos
ja järjestys niin kuin tavallaan taistelee koko ajan. Et kaos yrittää vallata koko niin kuin maailmankaikkeuden ja kosmos, eli järjestys, yrittää niin kuin tuoda tai niin kuin vähentää sitä kaaosta. Ja nyt kauneus on ilmausta kosmoksesta, eli järjestyksestä. Ja sitten ihmisen tehtävänä on nimenomaan luoda kauneutta ympärilleen, jotta niin kuin, ja siinä samalla luo sitten järjestystä, eli sitä kosmosta, ja vähentää sitä kaaoksen tilaa, pienentää sen niin kuin, tilaa. Sen takia kauneus on tärkeä asia. Siinä olisi yhdessä kirjassa hän oli mainita myös tästä Saarisesta, että hän oli myös Elia Saarisen hyvä ystävä. Et Joo. Saarinenkin, joka oli tämmöinen kauneuden, että osasi tehdä näitä muotoja, jotka niin kuin puhutteli ihmisiä, oli USAssa valtavan niin kuin menestynyt arkkitehti, niin oli selkeästi Rööriin kanssa niin kuin samaa Mm. niin kuin ymmärrystä siitä muotokielestä ja kauneudesta. Että Joo. Joo. Ja hän puhuu sitten tavallaan, niin, että on kahdenlaista kauneutta. On luonnon kauneutta, joka on luojan luomaa. Sitten on käsillä tehtyä kauneutta, joka on nimenomaan ihmisen luomaa. Ja meidän pitäisi ikään kuin tulla enemmän tämän luoja Jumalan kaltaisiksi omassa luomistyössämme. Et, ja siinä on niin kuin tärkeänä ajatuksena se, että sitä ei tehdä itseä varten, vaan yhteiseksi hyväksi. just. Puhuuko sä tästä mestariyhteydestä vielä lisää, että mikä näiden suhde oli tähän mestareihin, ja nehän itse asiassa Joo, taisi tavatakin ihan fyysisestikin. Siihen aikaan se oli vielä mahdollista. Nykyään ne vissiin ei enää vieraile täällä. joo. Tuota, äh, niin, ja sitten siinä on varmasti myöskin se, että näillä mestareilla oli Rööriheille nimenomaan tehtävä annettavana, ja sen takia he valvovat heitä ihan sieltä lapsuudesta lähtien, ja sitten niin kuin hakeutuivat heidän kanssaan niin kuin kontaktiin. Tietysti se oli molemminpuolinen ikään kuin yhteisymmärrys, että röörhit olivat siihen suostuneet. He olivat vastaanottaneet sen tehtävän jo aikaisemmin, että varmaan ennen niin kuin inkarnoitumistaan tänne. Mutta niin kuin sanottu, niin silloin varsinkin Helenalla silloin ihan lapsena ja hänellä oli näitä unia ja näkyjä ja niissä tosiaan se opettaja, eli mestari, niin hänelle ilmentyi tai ilmensi itseään. Ja vähitellen se kehitys hänellä, niin kuin, niin kuin, se yhteys hänellä syveni, kehittyi ja tuli tietoisemmaksi. Ja sitten siinä vaiheessa, kun he lähti Suomesta ensin Englantiin, josta heidän oli tarkoitus jo lähteä sinne Intiaan suoraan, mutta se ei sitten ihan onnistunut. Siellä oli kaikki järjestelyt tehty, mutta se sitten viime hetkellä tavallaan niin kuin peruuntui se Intian matka. Niin kuitenkin siellä Lontoossa Helena Rööri tapasi ensimmäisen kerran fyysisellä tasolla opettajat. Nyt mä puhun opettajista mestarin sanan synonyyminä, koska Röörhit itse niin kuin alkuvaiheessa, se näkyy heidän kirjeenvaihdostaan, niin käyttää nimenomaan sanaa mestari, joko niin kuin länsimaisin kirjaimin kirjoitettuna master, tai sitten ihan venäjäksi vaan master kirjoitettuna. Mutta sitten kun he lähti niin 1920 he oli Lontoossa ja samana vuonna he sitten muistaakseni siirtyi jo sinne Yhdysvaltoihin. Niin parin vuoden sisällä he alkoi johdonmukaisesti käyttämään sanaa opettaja. Siis ihan niin kuin teacher englanniksi tai coach venäjäksi. Ja mitähän mä olin selittämässä? Niin, silloin 1920 24. maaliskuuta Helena Rööri tapasi ensimmäisen kerran opettajan sitten Lontoossa niin kuin fyysisellä tasolla. Ja siitä lähtien hän ryhtyi kirjoittamaan niin sanotusti päiväkirjaa. Ne oli semmoisia vahakanteisia vihkoja, johon hän käsin kirjoitti
tavallaan sitä niin kuin, niitä keskusteluja, joita hän kävi opettajan kanssa. Ja ne keskustelut käytiin tämmöisellä niin kuin energeettisellä tasolla tai telepaattisella tasolla. Että ei ollut kysymys mistään automaattikirjoituksesta eikä mistään varsinaisesti selväkuuloisuudestakaan, vaan se oli paljon niin kuin, mitenköhän mä sanoisin, korkeampi tai syvempi yhteys, mikä hänellä oli sitten. Että tavallaan niin kuin me voidaan keskustella toisen ihmisen kanssa sillä tavalla, että me ollaan samassa huoneessa tai ollaan eri huoneissa. Ja hänellä tavallaan niin kuin se keskustelukumppani oli sitten vähän korkeammalla taajuudella. Ja ilmeisesti siellä Yhdysvalloissa oli myöskin sitten niin kuin ainakin yksi tapaaminen. Ja sitten sen jälkeen, kun he sinne Intiaan siirtyvät, niin siellä ehkä useampiakin tämmöisiä kohtaamisia. Mm, ja varmaan on syytä puhua siitä, niin kuin me silloin ennen kuin aloitettiin tämä lähetys, niin puhuttiin siitä, että helposti voisi kuvitella, että okei, he oli opettajan ohjauksessa koko ajan. Sen on täytynyt olla niin kuin helppoa, että heillä on sanottu, että nyt menette tonne, teette siellä sitä, sitten sieltä siirrytte tonne, sitten teette siellä sitä ja sitä, ja sitten tulee tämä niin kuin tutkimusmatka ja siellä teette tätä ja tuota. Se ei pidä ihan paikkaansa suoranaisesti sillä tavalla, vaan tietysti opettajilla oli olemassa tietty suunnitelma heidän varalleen ja tavallaan niin kuin semmoinen suunnitelma, että nämä asiat täytyy saada tehdyksi ja että Röörichit oli valikoitunut sitten niiden tehtävien suorittajiksi. Ja heille annettiin tavallaan niin kuin sen sisäisen olemuksen kautta, sydämen kautta ikään kuin semmoinen alussa varmasti aavistus ja sitten myöhemmin varmempi tieto siitä, että mitä meidän kuuluu tehdä. Mutta se ei ollut niin kuin, ja sitten tavallaan niin kuin se semmoinen, mitenköhän mä sanoisin, tavallaan niin kuin semmoinen kipinä oli olemassa, joka tuli sieltä opettajilta. Sitten heidän itsensä täytyy tavallaan niin kuin tässä maanpäällisessä ympäristössä maallisina ihmisinä ää, niin kuin tietää ja päättää, että miten se tehdään. Ja tavallaan niin kuin ratkoa ne ongelmat, mitä tulee eteen niin kuin itsenäisesti. Ja tavallaan niin kuin koko ajan pitää mielessä, että tuohon suuntaan meidän pitää kulkea, mutta että nämä asiat meidän pitää itse ratkaista. Osaatko niin kuin, meillä oli aika hyvä keskustelu siitä, osaatko niin kuin laajentaa tätä vähän sen? Joo, siis toi nimenomaan, että kun lukee niiden elämää kaiken kaikkiaan, sitä elämänkertaa, niitä vaiheita, siis ensinnäkin mä niin kuin hengästyn siitä, että miten paljon se Nikola esimerkiksi sai aikaiseksi. Saati sitten Helen myös, että paitsi että se maalasi koko ajan, ne 7000 alueet silloin, ja aivan upeita tauluja, ja sitten se teki näitä sopimuksia se koko ajan. Sitten tämä yksi vaihe siellä USA, miten ne rupesi tämä, että nämä eri taiteen muotojen niin kuin yhdistäminen samaan niin kuin opetustilaan, että se oli niin kuin visionääri siinä, että ne taiteiden pitää keskustella keskenään ja ihmisten kehittää monipuolisesti itsensä ja koko ajan oli rahapulassa, taulut ei mennyt kaupaksi siellä ja sitten pojat on Harvardissa opiskelemassa, kallis paikka ja silloin niin kuin rahat loppuisi koko ajan, mutta kaikki aina järjestyi, aina tuli jostain sitä rahaa, siis tämä, että kun sä mietit ja saatiin sitten tämä Himalaja-reissu kaikki ne ongelmine ja kaikki ne mahdollisiin siellä ihmisiä kuolee sitten, kun ne on pysäytetty sinne jonnekin korkealle, niin kun mä mietin, että nämä mestarit on siellä olemassa, ohjaamassa ja tukena, mutta sun pitää niin kuin selvittää ne tilanteet, sun täytyy luottaa, siis se mieletön luottamus kaikkeen ja sitten mennä eteenpäin kaikesta huolimatta, vaikka on vaikeuksia. Et siinä olisi voinut jäädä monta kertaa, että okei, kun ei ole rahaa, niin ei tästä tule mitään. Silti hän perusti sinne sen Master Arts koulu, ja mistä tuli valtava menestys ja kaikki ne valtavat museot sun muut sinne, mitkä myöhemmin sitten kyllä menetettiin
puhuttiin, mutta että nämä vaikeudet, ne paino vaan eteenpäin aina huolimatta siitä ja koko ajan teki. Ja niin kuin sillain, mulle se antaa sen niin kuin uskon siihen, et, mitä korkeammassa sä kehityt, niin sitä oikeastaan sua haastetaan sitä enemmän ja sun täytyy vaan niin kuin selvittää ne, mutta sä saat sen tuen kyllä siihen, se energia ja sen, että lopulta kaikki selviää, että se luottamus on niin kuin siinäkin, niin kuin miettii omaa elämään, menee eteenpäin näitä juttuja, välillä tulee vaikeaa ja niin edelleen, niin et sä vaan luotat, että tämä järjestyy ja tämä homma hoituu ja sitten ne vaan ihmeellisesti aina järjestyy sit lopulta. Että sulla ei anneta sitä helppoa tietää, että tässä on rahaa, että järjestät tai hoidat tai niin edelleen, vaan tämä on niin kuin yksi se puoli, mikä mulle tulee noista mieleen. Et toinen, mutta tämä Helenhän, tämä mestariyhteys, niin nehän oli myös tämmöisiä niin kuin sanansaattajia tavallaan. Sehän, eikö se ollut Helena ollut muun muassa Rooseveltin niin kuin tämmöinen, välitti mestarilta viestejä eteenpäin, niin kuin oli siinä välissä. Ja sama niin kuin sä kerrot siinä reissua, kun ne kävi se 4 vuoden reissu, että ne kävi Moskovassa, niin eikö ne käynyt viemässä sitten mestareiden viestin tavallaan sinne, ne yritti saada sitä bolsevikki-hallintoa muuttamaan jotain asioita, mutta siitä ei kai sitten tullut mitään ja tämmöisiä, mutta et Joo, helppoa ei ole ollut. Mm. ei ole ollut helppoa ja niin kuin, tavallaan mitä tärkeämpi asia on toimitettavana, niin sitä suurempia vaikeuksia sen tiellä on. Ja ää, siinä on varmasti taustalla semmoinen ajatus, että mikään uusi asia ei ole koskaan päässyt, päässyt, niin kuin, ö, päässyt laajempaan tietoisuuteen helposti, vaan se vanha tietoisuus ikään kuin kynsin hampain yrittää pitää omasta niin kuin alueestaan kiinni. Mutta sitten, että mitä enemmän vastustusta joku uusi asia kohtaa, niin sitä enemmän se pystyy kehittämään voimaa itseensä ja itsessään. Ymmärrätkö, että jos joku asia menee tuosta noin vaan, niin siinä ei ole kauhean paljon voimaa. Mitä enemmän sitä, niin kuin sen eteen joutuu ponnistelemaan, niin sitä enemmän voima kasvaa. Ihmisessä henkinen voima kasvaa, päättäväisyys, tahdonvoima, kurinalaisuus, itsekuri ja tämmöiset asiat. Mutta, Joo, tämä on itse kullekin niin kuin hyvä niin kuin muistutus tuossa tavallaan, että kun me usein ajatellaan, että tämä henkinen tie on sitten, että sitten kun mä henkistyn, niin sitten kaikki on helppoa. Että se on enemmänkin se, että mikä sun asenne siihen, että ei enää ole tavallaan vaikeita asioita, on vaan niin kuin haasteita, joita tulee ja asioita, jotka ei mene niin kuin sä oot ajatellut ja tulee yllättäviä, mutta sä vaan suhtaudut siihen, että nämä nyt sitten järjestetään ja hoidetaan ja otetaan joo, aina pois alta, että sä oot jo niin kuin kehittynyt siihen, että sun suhtautumistapas on niin kuin erilainen kuin aiemmin, että se mieli ei vastusta sitä todellisuutta, vaan se mm, ratkoo vaan niin kuin ikään kuin a- niitä. aivan, aivan. Ja kun tuossa alussa puhuttiin, niin tosiaan he, he niin kuin toimii esimerkkinä meille, tai meidän on hyvä ottaa esimerkkiä heistä omassa, niin kuin, omassa elämässä ja tavallaan niin kuin sillä tasolla, missä itse kukin olemme tällä hetkellä. Et tietysti he oli hyvin korkeita olentoja henkisesti. Ja heillä oli tavattoman niin kuin korkea tehtävä täällä maan päällä, tuoda jollakin tavalla niin semmoinen uusi tietoisuus ihmiskunnalle. Ja tämä elävä etiikka on nimenomaan se uusi opetus. Sitä sanotaan elämän opetukseksi. Sen toinen nimi on Agni Jooga. Agni, niin kuin tiedätte, niin tarkoittaa tulta, eli tulienergiaa, tämmöistä luovan ajatuksen energiaa. Ja se
Oikeastaan se ei ole tarkoitettu edes meidän sukupolvelle tai meidän, sanoisiko, energiarodullemme, vaan tulevaisuuden energiarodulle. Meidän tehtävänä on vaan ikään kuin säilyttää tämä maapallo asumiskelpoisena niin, että se uusi rotu, uusi tietoisuus pystyy syntymään tänne maan päälle. Ja ennen kuin unohdan, niin kun sä puhuit tuossa, että siellä oli se tavallaan tämmöinen mutka sinne Moskovaan, ja tosiaan se oli vuosi 1926, kun he kävivät siellä. Nyt ö, Venäjän keisarikunta oli hajonnut, vallankumous oli käynyt koko maan yli, ja siellä ruvettiin rakentamaan sosialismia ja kommunismia. Ja se, minkä takia he kävi siellä, niin tosiaan heillä oli vietävänä opettajien viesti sinne. Oikeastaan niin kuin varoitus siitä, että millä tavalla ei pidä ruveta rakentamaan sitä uutta yhteiskuntaa ja uutta elämän muotoa sinne tai elämisen tapaa. Ja yksi niistä hyvin niin kuin konkreettisista asioista oli, että sen rakentamisen tai tämmöisen niin kuin uuden järjestyksen luomisen, niin sen täytyy olla vapaaehtoista, ettei saa niin kuin mitään pakkokeinoja käyttää. Ja siinä oli paljon niin kuin erilaista ohjeistusta. Ää, Ja he vei sinne yhden kirjan käsikirjoituksen, ja se oli tarkoitus julkaista siellä niin kuin venäjäksi nimenomaan Venäjällä. No, heitä ei siellä otettu kovin lämpimästi vastaan. Päinvastoin he oli vähän niin kuin hengenvaarassakin, tai sillä tavalla niin kuin vaarassa joutua sen koneiston jauhamiksi. Ja se kirja on nimeltään Yhteisö, ja nyt ylpeänä voin esittää, että se on täällä olemassa suomenkielisenä, että, että voitte siihen niin kuin itse omakohtaisesti tutustua. Tietysti nämä on kaikki olemassa englanniksi, että jos englantia pystytte lukemaan, niin toki, mutta meidän niin kuin yhdistyksenä on tarkoitus jatkaa näitä käännöksiä ja katsoa, niin kuin, täytyy tässä vaan nyt vähän orientoitua uudestaan jotenkin tähän hommaan, että mitä seuraavaksi kääntää. Nyt tästä ää, elävästä etiikasta mä voisin sanoa, saankohan mä taas tämän jaettua tosta varmaankin. Mä laitan tähän vaan taikka niin kuin tämmöisen esityksen näistä. Näkyykö tämä nyt? Ja, Hyvä. Näitä maalauksia. Ja koitan siinä samalla kertoa vähän se, mitenkä mä ymmärrän tai minkä mä niin kuin tämänhetkisen tietoisuuteni tasolta pystyn siitä tavoittamaan. Nyt siis elävä etiikka on yksi nimitys, toinen on siis se Agni Jooga. Joogan kanssa siis tämmöisen niin kuin ulkoisen muodon, fyysisen muodon kanssa sillä ei tietysti ole mitään tekemistä. Jooga, niin kuin tiedätte, tarkoittaa yhteyttä. Ja silloin 1920 alkoi tavallaan niin kuin sen virrattaminen tai vuodattaminen tänne maan päälle. Ja niitä 14 kirjaa sisältää niin kuin sen opetuksen. Ja sitä nimitetään myöskin kosmisen todellisuuden filosofiaksi. Nyt mä en tietysti pysty näyttämään, että mä näytän kohta tämän kirjan. Sitä on tämän Shaapos Nikolan tekemä kirjoittama kirja, myöskin englanniksi olemassa, jossa selitetään, että mitä se oikein tarkoittaa. Elämän opetusta tulevaisuutta varten, opetusta, jonka niin sanotaan pystyy käsittämään ainoastaan tuleva ihmiskunta, siis se tuleva niin kuin energiamuoto, jolla on uudenlainen tietoisuus, niin täydellisemmin. Se siis niin kuin ihan
konkreettisia ohjeita, mutta sitten myöskin niin kuin semmoista hyvin syvällistä filosofista tekstiä ja filosofisia ajatuksia, jotka välttämättä ei heti avaudu, mutta jotka ihminen sydämessään jotenkin ymmärtää ja tajuaa. Nyt Helena Röhrich itse kävi läpi tämmöisen tulisen kokeen, eli hänen niin kuin energiaolemuksensa muunnettiin siinä opettajan ohjauksessa vastaamaan sitä tulevaisuuden ihmisen energiaolemusta. Ja sen takia hän pystyi välittämään sen korkeavärähteisen tiedon meille tänne maan päälle semmoisessa muodossa, että se ei polta meitä aivan niin kuin tuhkaksi heti. Hän oli tavallaan semmoinen muuntaja. Kun sanottu, niin se opetus ilmeni toisaalta näinä kirjoina, mutta sitten toisaalta toinen sen ilmenemismuoto oli nämä Röhrichin Nikolain maalaukset. Ja näiden maalausten syntytavasta voisi sanoa sen verran, että usein Helenalla oli joku tietty ajatus tai tietty näky, jonka hän välitti Nikolaille ja Nikolai sitten maalasi sen esiin. Tavallaan niin kuin maalasi sen näkymättömän näkyväksi. Ähm, se, se opetus tai niin kun nämä kirjat muotoutu sillä tavalla, että niin kuin sanottu, niin Helena teki semmoisia muistiinpanoja jatkuvasti, kirjoitti niitä käsin ja sitten aina kun opettaja sanoi, että okei, nyt kun ryhdymme kirjoittamaan kirjaa hierarkia, niin ne tuli ensin semmoisina niin kuin ajatelmina, ne saattoi olla tämmöisiä ajatelman muodossa, aforistisia, hyvin runollisia, osittain ne tekstit, filosofisia joka tapauksessa. Ja sitten myöhemmin Helena niin kuin työsti niistä tämmöisen loogisen tekstin, joka sitten julkaistiin kirjana. Että se ei ollut mitenkään niin kuin yksiviivasta eikä varmasti helppoa se tekeminen ja niiden kirjojen niin kuin luominen. Yksi hyvin tärkeä osa tätä elävää etiikkaa on Helena Röhrichin kirjeet. Niitä on julkaistu siis venäjänkielisinä niin 9 osaa, 9 kirjaa. Ja minusta se kansainvälinen Röhrich-keskus on tehnyt siinä tavattoman tärkeää työtä, koska ne on ensinnäkin koottu vuosittain aikajärjestyksessä ne kirjeet. Sitten niihin sisältyy hyvin paljon niin kuin, tämmöisiä niin kuin taustatietoa ja alaviitteitä ja selityksiä. Ja ne kirjeet on siinä mielessä osa tätä opetusta, että niissä Helena Röhrich näille osa oli oppilaita, tavallaan hänelle oppilaita, osaa työtovereita, mutta kuitenkin semmoisia ihmisiä, joita hän jatkuvasti niin kuin ohjasi, niin hän selittää esimerkiksi suoraan täältä elävästä etiikasta, että mitä joku asia tarkoittaa, tai antaa ihan henkilökohtaisia ohjeita konkreettisille ihmisille konkreettiseen elämäntilanteeseen. Saattaa antaa ihan tämmöisiä terveysneuvoja, että mitä tulee ravintoon tai mihin tahansa tämmöisiin niin kuin asioihin. Ja, koska niin kuin nämä kirjat on hyvin sillä tavalla, niitä saattaa olla vaikea niin kuin ymmärtää, varsinkaan ensilukemalta. Ja sitten kun Helena Röhrich niin kun näissä kirjeissään selittää niitä, niin ne tulee niin kuin paremmin ymmärrettäviksi. Öm, Mä ajattelin, että mä lukisin täältä
pätkän, joka tästä nyt aukesi. Semmoinen asia, mikä mun pitää sanoa tässä vaiheessa, että mä unohda sitä, niin kun tässä puhutaan, niin kun, että tämä on kosmisen todellisuuden filosofia, niin tämä ohjaa myöskin ihmisen tietoisuutta laajentumaan siinä mielessä, että tietysti laajentumaan tällä niin kuin globaalisti maapallon laajuisesti, että me ollaan kaikki veljiä keskenään, me ihmiset ja sisaria, me ollaan samanarvoisia, me ollaan tasa-arvoisia, meidän täytyy oppia toimimaan yhdessä, meidän täytyy oppia olemaan tappamatta toisiamme ja niin poispäin. Mutta sitten myöskin johdatetaan ihmisen ajatusta siihen, että okei, että me ollaan maapallo, me asutaan maapallolla, maapallo on osa aurinkokuntaa, muilla planeetoilla on myöskin elämää. Ja sitten on näitä aurinkokunnan ulkopuolisia tavallaan maailmoja, ja niidenkin kanssa me voidaan olla yhteydessä, tai meidän niin kuin, tavallaan kuuluu laajentaa omaa tietoisuuttamme sydämen kautta, että me pystytään olemaan vuorovaikutuksessa niiden muiden kanssa, koska kaikki se, mikä kosmoksessa on, vaikuttaa meihin jatkuvasti. Me ollaan jatkuvasti tämmöisessä niin kuin energiallisessa vuorovaikutuksessa muiden planeettojen, muiden aurinkokuntien kanssa. Ja meidän täytyy tulla tietoisemmaksi niistä. Ja samalla kuitenkin säilyä tavallaan niin kuin jalat maassa, olla täällä maan päällä. Ja sitten se on mun mielestä tosi hyvä jotenkin niin kuin semmoinen hyvä ohje, että ihmisen jaloin ja ihmisen käsin rakennetaan tätä elämää täällä. Että vaikka me ollaan henkisiä olentoja, me ollaan samalla niin kuin maanpäällisiä olentoja, ja maanpäällisin keinoin meidän täytyy rakentaa niin kuin tulevaisuutta. Öö, Niin kun tässä vielä on jonkin verran aikaa, niin mä ajattelin, että voitaisiinko me kysyä tuota meidän kuulijoilta, että onko teille tullut nyt tässä vaiheessa jotain joo, erityistä kysyttävää Paulalta tai tästä esityksestä kaiken kaikkiaan Röörihistä. Tässä samalla pyörii nämä hienot kuvat. Tässä on tämä seinällä kanssa. Tämä on siellä valtava isona siellä Röörih-museossa. Tämä on tosi vaikuttava kuva, tämä kosminen Kristus. Tai joo. Tuohon voisin sanoa vielä, kun tämän nimi on Rakasta lähimmäistäsi, niin jossakin siellä niin näissä kirjoissa sanotaan, että tiedätte vanhan käskyn, rakasta lähimmäistäsi. Uusi käsky on rakasta kauimmaistasi. Että se niin kuin viittaa justiin siihen. Mä panen tämän esityksen nyt pois. Tai oikeastaan mä voisin näyttää tuosta vielä yhden. Tämmöisen elämän ohjeen. Ihmiset kysyvät, miten kulkea läpi elämän. Vastatkaa, niin kuin kuilun yli nuoraa pitkin, kauniisti, varovasti ja ripeästi. Ja sitä he varmaan kaikki nämä 4 rööriä noudattivat. joo, Näin. sitä se on varmaan ollut heillä kyllä toi kuve. Mutta joo, kysykää ihmeessä tai laittakaa chattiin, jos ette halua mikkiä avata, mutta helpointa on tietysti. Mä näytän tässä tämän kirjan kuvan sitä ennen kuin tulee kysymyksiä. Tämä on siis venäjä-englanti versio, mutta tässä on todella hyvä englannin käännös, että nyt mä en tiedä, saisiko tätä esimerkiksi tuolta länsimaisista noista verkkokaupoista. Sitten näkyykö teitä, tätä ei saakaan näkyviin vai saako tätä näkyviin? Tämä on tämä toinen kirja, tämmöinen, missä jos haluaa itse sen elämänkerran niin kuin lukea, niin erinomainen niin kuin koko niin kuin, on nyt tämä taustakuva tämmöinen, joka sitten Joo, estää tämän, mutta se on tämä Nicholas Helen Röri, The Spiritual Journey of the Two Great Artists and Peacemakers. Se on sellainen iso opus, missä on, niin kuin, jos alkaa kiinnostaa, niin sitten myös niin kuin, joo.
Ja sitten tässä oli tosiaan tämä näyttelykatalogi siitä Taiteen pyhiinvaeltajat näyttelystä, jossa oli näitä Röörihin töitä. Muun muassa se Ateneumissa oleva Prinsessa Malein. Ja sitten on toinenkin Gallen Kallelan museon julkaisu, Ota sielusi täyteen, tutkimuksellisia polkuja Akseli Gallen Kallelan taiteeseen. Ja tässä on aika hyvä artikkeli myöskin tuosta Röörihistä, tämän museonjohtajan Tuija Wahlroosin, vai Wallström, mikähän sen sukunimi on, kirjoittama. Joo, mehän oltiin Paulan kanssa tosiaan Moskovassa neuvottelemassa tauluja Suomeen ja meillä oli siihen toimittajakin semmoinen taideasiantuntija, joka on tuonut se Tretjakovista ja muualta näyttelyitä ennen. Ja kaikki oli sovittu ja sitten me löydettiin loppuun, me eri museoita etsittiin Suomessa, se Ateneumin, missä oli muuten Janne Galenkallela Sireen silloin oli vasta, mutta hän ei ollut kiinnostunut sitten taas Rörihistä. Ja mulla on semmoinen käsitys, että se johtuu siitä, että kun hän on siellä Kalenkallenkin elämänkerrassa niin kuin kovasti vältellyt aihetta. Röörih oli hyvä ystävä, mutta hän ei halua puhua Röörihistä juurikaan, koska Röörih oli teosofi. Ja sitten hän on ollut sitä mieltä, että Kalenkallella ei ollut teosofi ja yrittää jotenkin niin kuin pitää sen erossa tämmöiset uskonnolliset tai mitä mielletään uskonnolliseksi, tämmöiset henkiset hörhöilyt, ettei ne kuulunut Kalenkallelan, vaikka myöntää, että Kalenkallelan äiti oli teosofi, mutta hän ei innostunut tästä tauluajatuksesta ollenkaan näyttelyssä, mutta Tampereen taidemuseo sitten innostui, koska tämä johtaja oli tehnyt väitöskirjansa Röörihistä aikanaan ja he kävivät sitten, me alustettiin se juttu ja ne oli käynyt sitten siellä Moskovassa vielä sitten sopimassa Röörih-museossa, että taulujen määrät ja mitkä taulut ja kaikki oli niin kuin selvää ja sen piti tulla sinne Tampereelle, mutta sitten oliko näin, että tämä Sapostnikova, joka on tämmöinen Grand Old Lady siellä Röörih-museossa, niin sitten oli sanonut, että niitä isoja tauluja ei saa viedä pois museosta, että et se toppi tuli sitten siihen, että siellä on ollut 5-6 isoa taulua, jotka oli sitten ihan keskeinen osa sitä näyttöä sitten Tampereella, ne sitten sanoi, että ei sitä voi toteuttaa, jos ne isot taulut niin kuin jää Moskovaan, että hän ei sitten olisi ollut uskaltanut antaa niitä. Mä luulen, että siellä taustalla on myös se, että aikanaan niin kun tämä Svetoslav Röörih, joka lahjoitti nämä perintötaulut sinne Moskovaan Röörih-museoon, niin puolet niistä meni sinne idän Oriental Arts Museon lainaan Moskovassa, ja niitä ei koskaan palautettu sieltä Mm. sitten, ja ne on jäänyt sinne sitten, ja tässä on tämmöistäkin taustalla, että olisiko tämä ollut vaikuttamassa sitten siihen, että pieni pelko sitten, että jos ne taulut, taulut ei sitten palaudukaan enää sinne, niin Se voi olla, ja sitten varmasti siinä oli niin kuin tämän kulttuuriministeriönkin tavallaan niin kuin jonkinnäköinen varovaisuus ainakin tai pelko sen niin kuin kulttuuriministeriön suuntaan, että ne saattaa niin kuin laittaa siihen ensinnäkin kapuloita rattaaseen ja sitten tehdä jotakin tämmöisiä niin kuin järjettömiä vaatimuksia, vakuutusten suke. just näin. Ja sitten se, että hän kai oli perustellut sitä sillä tavalla, että niin kuin ne Himalajakuvat, ne semmoiset pienimuotoisemmat niin kuin Himalajakuvat, niin ne on tavallaan niin kuin heidän semmoinen näihin kiertäviin näyttelyihin tarkoitettuja töitä. Että niitä esimerkiksi Venäjällä niin oli sitten hyvin, hyvin niin kuin monessa paikassa eri puolilla Venäjää näyttelyissä. Ja Joo. että näitä isoja tauluja ei niin kuin sit liikuteltu sieltä. En tiedä, mikä sitten se oli se lopullinen syy, mutta siis niin kuin, sääli tietysti, että se ei toteutunut. Joo. Ja sehän oli siitä vielä, kun se sanoi, että ne kävi siellä Moskovassa silloin varoittamassa, viemässä tämän mestareitten viesti, niin tavallaan se vastaanotto oli huono ja seurauksetkin oli tosi huonoja, että Mm-hmm. kaikki tämmöinen kauneus ja tämmöinen luomistyö, semmoinen korkeakulttuuri tavallaan ajettiin alas siellä ja Röörihin kirjat ja hän kaikki oli siellä maan alla sitten, että sitä niin Mm. kuin salaa niitä jaettiin niitä kirjoja ja kaikki tämmöinen henkinen puoli siellä tosiaan niin kuin
painottiin sitten suurin piirtein. Ja Röörihän ei saanut palata sinne Mm, takaisin enää Neuvostoliittoon. Että se kääntyi sitten ihan toisettakin. Tämä voi sanoa, että tämä pimeämpi puoli otti vallan siellä ja näkee, että minkälaista taidekin oli sitten siellä ja mm, arkkitehtuuri, tällaista betoni ja kauhean mekaanista ja mielen tuottamaa mm, niin kuin sellaista karkeampaa arkkitehtuuria. Että tämä Röörihin sanoma kaiken kaikkiaan niin kuin tähänkin aikaan siitä, että tämä taide ja luominen ja kauneus yhdistää, että se kauneus on niin kuin se kieli, mikä yhdistää kansakunnat keskenään, että se on kansainvälinen tämmöinen, että sillä me päästään siihen rauhaan ja yhteistyöhön. joo, kyllä. Kauneus tavallaan niin kuin kulttuurin kautta, koska silloin kun kulttuuri ymmärretään niin kuin aidolla tavalla, aidosti kulttuuri, että me ymmärretään, mitä kulttuuri oikeasti on, niin sitä kautta me tosiaan niin kuin löydetään yhteys toisiin ihmisiin ja pystytään niin kuin olemaan ikään kuin samalla viivalla toisten ihmisten kanssa. Että siinä ei ole semmoisia niin kuin ambitioita eikä Just näin. mm, Se on tämän ajan kyllä joo, sanoma myös. joo. Onko sulla jotain muuta vielä, mitä sä haluaisit tähän loppuun niin kuin lisätä, jos ei tuottuu nyt kysymyksiä? Tai... Tota, en mä tiedä. Tämä on toisaalta niin kuin semmoinen asia, josta voisi puhua tuntikausia. Ja sitten on niin kuin jotenkin, mä en tiedä minkä takia se on niin vaikeaa jotenkin pukea sitten sanoiksi että miten toi elävä etiikka esimerkiksi on. Että, tota, en mä oikein osaa sanoa muuta kuin, että ajatelkaa kauneutta, tehkää kauneutta, luokaa kauneutta ympärillenne. Olkaa kauniisti itsenne ja muiden ihmisten kanssa. Just Mm. näin. Näin me tehdään. Onko sulla hei kotisivu, mikä se osoite on sinne? Sulla on siellä myös kans tietoa tästä Joo, se on ihan röörich.fi, eli roerich.fi. roerich.fi. Joo. Kyllä. Mä voin laittaa se sinne meidän noin kotisivulle kanssa sen osoitteen sinne. Ja tästä Joo. tulee tallenne, niin tämän voisit katsoa, ne jotka ei ollut mukana, niin pyysi tallennetta, niin mä laitan sen sinne meidän kotisivulle. Joo. Kiitos Paula. Tämä oli tosi mielenkiintoinen ja rikastit meidän maailmaa taas. Me ymmärretään taas vähän enemmän tätä, että missä mennään ja mikä on tärkeää. Ja Kiitoksia sulle kutsusta ja mahdollisuudesta tulla puhumaan ja kiitoksia kaikille, jotka olitte paikalla tässä niin kuin live-lähetyksessä ja sitten kiitoksia myöskin kaikille, jotka katsotte tämän ehkä sitten tallenteesta. Ja toivon, että tosiaan tämmöisestä vähän niin kuin sekavasta tai tämmöisestä tilkkutäkkimäisestä esityksestä huolimatta, niin saitte jotakin itsellenne. Ja toivottavasti heräsi ainakin kiinnostus rööriheitä ja heidän toimintansa kohtaan, koska siinä on niin paljon ammennettavaa. joo, Joo, kiitos. Ehdottomasti meidän täytyy tuoda rööriheitä jatkossa nyt enemmän esille. Mä, mä haluan tulla mukaan tähän missioon, että ruvetaan nyt aktivoitumaan tämänkin suhteen. joo. Sitten tuossa kun niin kuin tätä ennen mietin kiitoksia Petrille kommentista tuolla chatissa. Mietin se Mm. niin kuin, tavallaan niin kuin sitä tarkoitustakin, mikä mulla voisi olla niin kuin tähän ää, esiintymiseen, niin jos jollakin heräsi kiinnostus siinä mielessä, että voisitte toimia esilukijana näille käännöksille, niin mä olisin tosi kiitollinen, jos ottaisitte yhteyttä. Ää, Suurta rahallista palkkiota en voi luvata, mutta ehkä se palkkio onkin sitten henkistä laatua enemmän. Että mulla nyt ei varsinaisesti tällä hetkellä ole niin paljon mitään käännöksiä olemassa valmiina, mutta mä tässä nyt tosiaan on semmoinen olo, että kohta pystyn jatkamaan sitä käännöstyötä ja sitten niille tarvii niin kuin semmoista asiantuntevaa tai täyspäistä esilukijaa, joka tavallaan niin kuin sparraisi vähän, että
Joo, hienoa. Voisi hyvinkin löytyä. Ja Joo. paula.liimatta onko se gmail.com vai Ei mikä vaan sun, mieluummin eikö tämmöinen, suvi Blimma, mieluummin semmoinen kuin 3 avainta yhteenkirjoitettuna, 3 avainta at gmail.com. 3 avainta gmail.com. Niin siihen se tulee perille, se on Voinko mä helppo. laittaa sen sinne kotisivulle kanssa? Laita vaan, joo. Niin sitten sieltä näkee sen myös. Hyvä. Joo, Jos ei muuta, niin me päätetään tämä hieno esitys tähän ja varmaan tulevaisuudessa taas nähdään toisissa merkeissä. no niin, Hyvää Kiitos näkemiin. Paavo, vappua hieno kaikille. esitys, todella mielenkiintoinen. Okei, kiitos, Joo, joo, kiva. kiitos. Joo, Moi moi. hei hei.